Ja tervetuloa takaisin tänne Koskenkorvalle ja tervetuloa lähetykseen myös lukkarilegenda Mauri Pyhälahti. Kiitos, kiitos. Mauri, tänä päivänä paljon puhutaan siitä, että Suomessa huippulukkarit ovat katoavaa luonnonvaraa. Mitä mieltä olet siitä väitteestä? No joo, nyt on tällä kaudella on vähän tapahtunut sellaista, että hyvätkin lukkarit on tullut vähän vaikeuksia, mutta onneksi on nuota vielä, jotka on pari vuotta sitten lopettanut, niin on tullut remmiin ja onnistuvat näköjään hyvin. Jos vertaat niitä aikaa, kun pelasit itse huipulla, niin miten hyvin pärjäsit tämän päivän joukkueessa? No kyllä niin mielestäni kauttaaltaan ennen lukkaritaso oli vähän korkeampi, mutta nythän on erittäin hyviä ja sitten tasoero on tänä päivänä eri lukkareilla vähän suurempi kuin ennen. Jos mietitään sitten koko tätä lukkareiden kirjoa ja tulevaisuutta, niin mitä sinun mielestä pitäisi tehdä? No kyllä tietysti täytyy ensin nuorten pelaajien päättää, että mä alkaa lukkariksi ja sitä kautta, että siinä on nyt tilaa kuitenkin lukkareille. Ja lukkari on yksi merkittävässä roolissa tietysti oleva. Hän kantaa suurimman vastuun tässä ulkopelistä. Joo, kyllä se tietenkin pesäpallossa tulee aina olemaan kuitenkin äärettömän tärkeä pelaaja. Mauri, jos nostaisit sitten tuolta tämän päivän lukkarista semmoisen, joka muistuttaa sinua eniten, niin kuka hän olisi? No aika vaikea yhtäkkiä. Tietysti aina tulee enemmän katsottua noita vasenkätisiä ja tämä lähde, joka Koskenkorvalla on nyt ollut lukkarina, niin siinä on värkit paljon kovemmat, mitä mulla oli koskaan. Että se täytyy vaan reenata ja kehittää itseä enempää, koska on ihan nuori kaveri vielä, että ensi askeleita vasta on lukkarina. Kiitoksia, Mauri. Kiitos.